Muuten olisi elämä ihan mallilla. Ellei olisi vaan tuota sukunaitua kaukaa ihmistä muistuttavaa kävelevää kompostikasaa vaivona. Siis suhteesta täpyinen puuttuu sekä rakkaus että lämpö. Nerokas havainto. Ei teitä kyllä suotta sanota tämän maan parhaaksi psykiatriksi. Kiitos. Niin, että nyt tämä sisäisesti patoutunut aggressio purkautuu jopa hallusinaatioiden kaltaisina näkyinä. Anteeksi, että mikä purkautuu ja minä purkautuu? No kertomani mukaan tiedän näköaistina välittää havaintoja oli kyseisestä vevypojasta ilman konkreettisen kohteen läsnäoloa. Just niin. Meikäläinen näkee tuon roskalla ja ne käänti päänsä sitten mihin tahansa. Vai niin, se on mielenkiintoista, erittäin mielenkiintoista. Milloin viimeksi näette jonkun henkilön muistuttavan vevypoikan? Jaa, milloinhan se... Ei sitä kyllä kauankaan ole. Pakenette maalle. Just niin. Kun se psykiatrikin alkoi näyttää uunolta, niin silloin minä ajattelin, että ainoa parannus on täydellinen elämänmuutos. Ja menitte ja ostitte maalaiskartanon? Kyllä. Kaukaa Keski-Suomesta. Järven rannalta. Eikä maksanut kuin 2 miljoonaa. No sepä oli halpa. Kyllä, kyllä. Ja firma minä jätän toistaiseksi teidän hoitoon. Voi olla, että minä myynkin sen tässä lähiaikoina kokonaan pois. Ette kai te rupea maata viljelemään? No ei sinne päinkään. Aion vaan ruveta elelemään maalaisiksi. Vähän kalastella, syödä terveellistä maalaisruokaa ja ottaa nokoset laiturin nokassa. Käyskennellä heinän korsi suussa pitkin pellon pientareita. Savusaunaa joka ilta. Ja ennen kaikkea nauttia hiljaisuudesta ja rauhasta. Kaukana Uuno Turhapurosta. No kyllä te olette onnen poika, johtaja Tuula. Sanokas muuta. Ei asiat voisi olla paremmin. Ihana tapa muuttaa maalle. Äiti Sineo. Paluujuurilleen täytyy tapahtua perinteiseen tapaan, sanoo hän. Mutta onhan tämä romanttista. No helppohan se on sanoa, kun itse istuu kopissa. Isä kulta, kyllä sinun täytyy oppia nauttimaan yksinkertaisista asioista. No minähän nautinkin. Kaikesta muusta yksinkertaisesta, paitsi Uuno Turhapurosta. Jätitkö hänelle viestin, niin kuin sovittiin? Varmasti. Ja se viesti panee kyllä vipinää Uuno Turhapuroonkin. Kuule, tää kirje ei osu eukkos kirjoittava. Mitä? Kui niin? Tää on nimittäin miehen käsiala. Mistä sä tiedät? Sehän on koneella kirjoitettu. Koneella kirjoittu. Kuule, meikäläinen erottaa miehen ja naisen kirjoituksen, olisi tehty millä tahansa. Oho, kyllä sä oot ihme jätkä, härski. Ihme jätkä. Kartan mukaan meidän pitäisi olla pian perillä. Ihana. Minun romantiikan nälkäni tulikin tyydytetyksi jo 100 kilometriä sitten. Jaa, mutta haistelepas. Eikö tunnukin ihanat raikkaat maalaistuoksut? Se on toi sulfatehdas, kun haisee. Äiti, minä käyn maksamassa bensaa. Osta samalla pari pulloa itikkaöljyä.